Talvimerenkulkua Saariston rengastiellä. Saariston yhteysalukset, lautat ja lossit kuljettavat matkustajia sekä rahtia saariin ympäri vuoden. Miten sujuu talvimerenkulku Turun Saariston rengastiellä? Suomea mainostetaan tuhansien järvien maana, mutta olemme myös maailman saarisimpia valtioita. Suomessa on yli 76 000 puolen hehtaarin kokoista saarta, yli 56 000 hehtaarin kokoista järveä ja 647 jokea sekä rantaviivaa 336 000 kilometriä. Vettä on kaikissa kunnissa, ja olisiko saarikin, todetaan Suomen saaristopolitiikan historiikissa. Nyt seistään yhden saaren länsiosassa, nimittäin Korppoossa Turunmaan saaristossa. Finnferriesin Stella-lauttaan lastataan parhaillaan kyyntiin ajoneuvoja ja matkustajia, jotka ovat lähdössä Korppoosta kohti Huutsääriä. Aamu 10 lauttaan nousee kyytiin muutamia henkilöautoja ja yksi pakettiauto. Kansimies Mikael Lindqvist on palvellut matkustajia ja ajoneuvoja Korppoon lautoilla 20 vuotta. Kesäisin Korppoon lautta on toisinaan täynnä, mutta talvisin on väljempää, hän kertoo. Korppoon ja Huutsäärin välinen merimatka on 9,5 kilometrin pituinen ja sen liikennöinti kestää noin puoli tuntia. Lautat liikennöivät säännöllisten aikataulujen mukaan kesät-talvet, joten miehistön haaste on taisteluaikaa vastaan. Kun lautta saapuu satamaan, ajoneuvot ja asiakkaat poistuvat ja uudet otetaan tilalle. Sitten lähdetään taas liikkeelle. Miehistön pitää seurata aikataulua tarkkaan ja olla työssään täsmällinen, kansimies Lindqvist kertoo. Korppoon Katpyyn satama on tärkeä liikenteen solmukohta. Sen kautta kulkee paljon rahtia myös Ahvenanmaalle, Ahvenanmaan yhteysaluksilla eteläistä linjaa pitkin. Rengastien lauttarantoja ja liikenneyhteyksiä onkin parannettu ja kehitetty 2010-luvulla vastaamaan liikenteellisiä tarpeita sekä turvaamaan saaristolle elintärkeiden lauttayhteyksien toimivuuden ympärivuotisesti. Kaltpyyhyn valmistui uusi yhteysaluslaituri vuonna 2017. Pakettiautoja ja rekkoja ajaa saaristossa ympäri vuoden. Saariston rengastie ei ole vain siis kesämatkakohde, vaan tärkeä reitti kuljetusten kannalta. Ahvenanmaan yhteysalusten lisäksi Korppoon Kaltpyyn satamasta liikennöi 2 Finnferriesin lauttaa, Stella ja Merkus. Toinen kuljettaa rahtia ja matkustajia Huutsääriin ja toinen Norskataan. Lautat liikennöivät saariin useita kertoja päivässä. Kansimies Mikael Lindqvist asuu itse Huutsäärissä. Saaressa asuu noin 500 asukasta ympärivuotisesti, hän kertoo. Huutsaarissa harjoitetaan muun muassa maanviljelyä ja kalastukseen liittyviä elinkeinoja. Saariston lautoilla näkee jopa 2-osaisia tukkirekkoja, koska Huutsaarissa harvennetaan parhaillaan vanhaa metsää. Stella lähtee puskemaan Kaltpyystä kohti Huutsääriä. Lautta valmistui vuonna 2012 Rauman telakalta ja täyttää ensi vuonna 10 vuotta. Alus on jykevää tekoa. Sillä on pituutta yli 49 metriä ja leveyttä 9,5 metriä sekä hyötykuorma on 130 000 tonnia. Lautalla työskentelee 3 hengen miehistö, päällikkö, kansimies ja konemestari. Kansimies Lindqvist kertoo asioiden olevan Stellalla kunnossa. Olemme työhömme tyytyväisiä ja otamme rauhallisesti. Kaikki asiat on hyvin. Korppoon väylällä tuulee, mutta Stella ei ole ympärillä viehuvasta tuulesta moksiskaan. Sade ja pakkanen ovat tehneet lautan kannesta liukkaan. On siis parempi istua kuitenkin auton kyydissä ajomatkan ajan, kuin avata kuskin puolen ovea, ettei tuuli vie miestä ja ovea mennessään. Lautta sahaa reittiään säässä kuin säässä. Pimeys, tuuli ja merellä nopeasti nouseva sumu ovat normaaleita saariston talvimerenkulussa. Komentosillalla onkin oltava jatkuvasti silmätarkkana. Korppoon väylää halkovat nimittäin myös Turusta ja Naantalista liikennöivät alukset. Parhaillaan kohti Maarianhaminaa viilettää Viking Linen MS Amorella. Tuuli yltyy yhä vain ja alkaa sataa lunta. Kansimies Mikael Lindqvist pitää keliä normaalina alkutalven säänä.
työssä karaistuu, niin se taitaa olla.